Olin just tuohon iltakiessille menossa frisbeegolfia pelaa ja sitomassa siinä kengännauhoja etupenkillä ja siinä sitten tipahti jalan alle avain ja löi sitten siinä samaan aikaan lukkoon ja sitten kun siitä hyppäsi auton kyistä pois, niin se samalla sitten pompahti jalkatilaan se avain ja olin peräkontille menossa, niin siinä vaiheessa sitten lävähti etuovi kiinni. Sitten oli ovet lukossa ja tavarat sisällä. Onneksi oli puhelin. Hetken kun olin googlaillut, niin sitten sillä aika lailla ensimmäisten listoilla oli 24H hinausautokeskus. Sieltä sitten saatiin apua paikalle. Itse voisin kyllä suositella hinausautokeskusta, että omassa tapauksessani homma toimi, että oli sunnuntai-päivä ja 24H-päivystys ja tunnissa mies paikalle avaamaan ovia. Kyllä se täytyy suositella.